Huomenta, huomenta. On nyt aamulenkellä. Toivon nähtävä. Minun päät maisemat näkymät. Että tässä porukka. Muutkin juoksaa tässä. Kun katsokaa miten kaunista. Mä vaan siitä, että jos teillä on joku asia ratkaisematta, pyytäkää luonnolta, universumilta vastaukseen. Ja ennen nukkumaan menoa ajatelkaa mukavia asioita ja tehkää kysymykseen, konkreettiseen kysymykseen, niin te saatte, tuutte saamaan vastauksen. Joko se tulee unessa, se vastaus. Te näette unta siitä. Tai sitten kun te heräätte. Kannattaa olla tarkkana, että mitkä elämän merkit universumi antaa. Oi, ettei niin kauniin maisemat. Ja muistakaa, että tehkää mukavat aset. Ne, mitkä tuntuu kivalta. Mitkä kehittävät teitä. Jos ne aseet eivät kehitä teitä, niin se on suora tie olla tulos purkuksi. Joten mukavat asiat, jotka kehittävät teitä. Niin. Ja lopettakaa heti tekemään niitä, jotka eivät tunnu kivalta. Niin. Mutta hyvää huomenta.